Oopu antoi tämmöisen voimakkaan aloituksen. Kiitos herralle. Täällä näin pyhän hengen vuodatus, kun olemme nyt perinteisesti helluntaipäivässä. Täällä apostolien teoissa luvussa 2. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta. Kaikki sanoivat yhtäkkiä. Yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle. Tässä Raimon Ponkki aina sanoi, jokaisella on henkilökohtainen tulenliekki. Tekäkää tälle näin. Ei ole tulenliekki, kuka on täyttänyt pyhällä hengellä? No silloin se, jos on tosi kieli, sulla on tulenliekki. Henkilökohtainen tulenliekki. Okei. Ne laskeutuvat heidän itse kunkin päälle. Niin kato, meidän ei tarvitse mennä lainatulella, vaan meillä on jokaisella henkilökohtainen tulenliekki. Tästä tuleekin semmoinen ajattelu, jossa on vankilassa jossain, että pääse hengelliseen kokoukseen, niin silloin on yhä merkittävämpi se, että sinulla on henkilökohtainen tulenliekki, että me viritetään sitä puhuen uusilla kielillä, täyttyillemme pyhällä hengellä. Okei, eli me kytkeydytään aina sinne taivaalliseen kokoukseen, mikä on koko ajan päällä. Me voidaan kytkeytyä sinne, ja tämä vaatikin opettelua. Mäkin olen aika paljon netissä, siis ihan kokousnetissä, mutta ajattelin, jos kaikki menee poikki. Kun Kiinassa oli korona-aika, näin pääsi internettiinkään. Silloin tarvitaan maanalainen seurakunta. Ja jos ei ole sitäkään, olet eristyksessä, niin tarvitaan todella tämä henkilökohtainen tulenliekki, että viritet itsesi palavaksi. Muuten pahalainen liiskaa sut sinne kärpäsen lasiin. No niin, he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi. Kaikki sanokoon kaikki. Kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. No, sitten tietysti ympärillä olivat hämmästyneitä. Ja, mutta ne tuli niin täyteen pyhää henkiä, että ulkopuolella olevat jerusalemilaiset katsoivat, että nämä on täynnä makeaa viiniä. Ja näin kävi nyt minullekin täällä, kun oli rabbi Benjamin. Minä olen tullut semmoinen, ja samoin koita edes, se oli semmoinen niin kuin pyhän henkilön. Onneksi mä ajoin kuitenkin rauhallisesti kotiin. Jumalan henkiä vaikuttaa, kun ihmisen kehohan ei sitä niin kauheasti kestä. Tiinan kun poika Matias kastettiin, niin Tiinahan oli siellä ihan, kun tuli se pyhän hengen ilo siihen. Juuri mistä Ouvo sanoi, että ei koskaan sanota, että kun hyvin tehty sinä hyvä ja uskollinen palvelija, tule Herrasi suruun. Aina sanotaan, että tule Herrasi iloon. Okei. Okay. Ja sehän on hengen iloa. Se ei tarkoita, että sun olosuhteet on jotenkin aina optimaaliset. Silloin me tarvitaankin iloa, jos olosuhteet eivät ole optimaaliset, kun se on hengen ilo. Se on yliluonnollinen ilo, sanoin kuvaamaton, kirkastunut ilo, joka tulee Jumalan hengeltä, huolimatta mikä tilanne on. Onhan sanottu, että lopun ajan marttyyrit ovat nauravia marttyyrejä. Että mä olen täällä maininnutkin sitä, joka oli Vietnamista semmoinen, oli kidutettavana Kiinassa, kun se vei sinne kuorma-autolastistaan Mooses Kauni, hän vei sinne. Mutta raamattuja, niin sitten aina kun hänelle annettiin sähkösokkia, he vaan nauroivat ja enemmän. Kun hän sai hengen ilon. Tämähän on yliluonnollista. Ja ne rupesivat loppujen lopuksi aina laittaa lisää virtaa. Sitten kokeili sitä itteensäkin. Mutta se oli hengen ilo. Hän oli saanut yliluonnollisen ilon, koska hän oli niin antautunut Herralle. Mutta mehän ei tiedetä vielä, miten me reagoidaan painetilanteessa. Mutta nyt on niinku hyvä kumminkin. Sillä tavalla, että meillä on se henkilökohtainen tulenliekki, että jokaisella meillä on voitelu ja kaikilla meillä on tieto, että seurakunnan tehtävähän on nämä palveluvirat niin kuin kasvattaa pyhiä valmiiksi palveluksen työhön, mutta myöskin ohjata ihmisiä, että niin ihmiset on Kristuksessa, ettei me olla sitten, että me ei tiedetä missä me ollaan, kun me ollaan Kristuksessa. Kristuksen kanssa meidän elämä on kätketty Jumalassa. Jumalan henki todistaa meidän henkemme kanssa, että me ollaan Jumalan lapsia. Eli, no niin, nyt kun mä mainitsin tästä marttyyristä. Marttyyrihan on todistaja. Siis todistaja tarkoittaa marttyyriä. Te tulette olemaan minun todistajani. Siksi ne tarvitsi pyhän hengen voiman. Ajatelkaa Pietaria ennen helluntaipäivää ja sen jälkeen. Onko se vähän eroa? Tässä he sanoivat, he ovat täynnä makeaa viiniä. Ja 14. Niin Pietari astui esiin niiden 11 kanssa, korotti äänensä ja puhui heille. Miehet, juutalaiset ja kaikki Jerusalemissa asuvaiset, olkoon tämä teille tiettävä ja ottakaa minun sanani korviinne. Eivät nämä ole juovuksissa niin kuin te luulette. Eli jollain laillahan ne oli, ei ne ollut ihan, siis he oli sen voimavaikutuksen alla, niin että eivät ne ole juovuksessa niin kuin te luulette. Sillä
on nyt vasta kolmas hetki päivästä, eli 9 aamulla tämä tapahtui. Eli pyhä henki voidaan laskea kokouksissa aamullakin, rukouskokouksissa. Vaan tämä on se, mitä sanottu profeetta Joelin kautta, ja on tapahtuvaa viimeisinä päivinä, sanoi Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Eli kaiken lihan, se tarkoittaa juutalaista lihaa, arabilihaa, venäläistä, ukrainalaista, suomalaista, ruotsalaista, kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttörenne ennustavat, nuorukaisenne näkyy ja näkevät, vanhuksenne unia uneksuvat. Elikkä tämä ilmestystieto kasvaa myöskin. Se ei tarkoita, että välttämättä profeetta, mutta te saatatte kaikki profetoida kukin vuorollanne. Tässähän puhutaan näin, myös palvelijani ja palvelijattareni päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni ja he ennustavat, eli ilmestyksen henki. Ilmestyskirja sanoo, että todistus Jeesuksesta on profetian henki. Profetian henki todistaa Jeesuksesta. Ja sanotaan jopa näin, Jeesus sanoi, että kun teidän raamataan viranomaisten eteen, niin älkää edeltäpäin miettikö, mitä sanotte, vaan te ette puhu itse, vaan teissä puhuu teidän isänne henki. Kukaan ei voi vastustaa sitä viisautta, mitä Jumalan henki puhuu sinun kautta siinä tilanteessa. Tämä nyt ei ollut Herrasta, mutta joskus on hyvä puhua myöskin suoraan, vaikka ei olisi nyt Jumalan sana, mutta mä olin niin tyytyväinen, että mä sain puhua tuolle naapurille suoraan, mitä mä todella ajattelin. Aluksi mä koin, että oli siis kyllä vastustus ihan hetken aikaa. Kristian oli meillä siinä vahvana hengellisenä ja henkisenä tukena. Sitten se on mahtavaa, kun se vapa puhdistuu se ilma, kun saa sanoa, että seurakunta tulee aina pysymään tässä. Se oli ihanaa. Se on ollut, tulee aina pysymään. Se, kun se hengen auttoi sinne. Se oli tosi mahtavaa. Ja, mutta semmoisessa niin kuin, sitten tietysti me sidotaan henkivallat ja voimat, ennen kuin me menemme siihen tilanteeseen ja rukoilemme, niin silloin siinä tapahtuu, että menee läpikin asiat. Okei, mutta nyt tähän helluntai-asiaan. Minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla, merkkejä alhaalla maan päällä, verta, tulta, savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuuvereksi ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa aluksi Herran nimeä, pelastuu. Tänäänkin oli ihmisiä, jotka huusi aluksi Herran nimeä. Okei, eli tässä helluntai tuli laskettiin ja sen jälkeen alkoi, tässä puhutaan apostolien teoista, mutta todellisuudessa nämä on pyhän hengen tekoja. Ja nehän meni, sitten Pietari paransi Rauman. Ja mies, joka oli siellä, odotti vaan, että hän saa sen rahan, mitä hän nyt odotti siellä kauniin portin pielessä. Ehkä Jeesuskin on mennyt siitä ohi, mutta se oli Pietarille ja Johannekselle annettu, kun hän odotti näin. Niin Pietari sanoi, että katso meihin. Ja sitten katso, kun piti olla se uskon katse, katso meihin. Ja hän katsoi heidän odottaa jotain saavansa. Ja Pietari sanoi, hokea ja kultaa minulla ei ole, mutta sitä mitä minulla on. Jeesuksen Kristuksen nimessä nouse ja käy. Ja niin tämä ylös nousi ylös. Ja todella hän nousi ylös. Ja kävi hyvänet ja ystävällä. Ja siinä tapahtui parantumisihme. Ja siis selkeä voimateko. Ja näin juuri. Eli tämän jälkeen alkaa nämä pyhän hengen teot. Ja se on helluntai tulen vaikutusta. Ja tämä tuli pyhän hengellä täyttyminen on kristillisen seurakunnan perustus. Tähän se perustuu. Että ei se ole sitä, että ei kokoontu kynttilöitä sytyttämään, vaikka senkin voi joskus sytyttää. Mutta se liittyy siis siihen, että he sai voiman olla todistajia. Jeesus sanoi tässä apostolien 1:8, ennen kuin hänet korotettiin taivaaseen, vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte minkä? Voiman, dynamisvoiman. Se on niin kuin sähkövirta, se on voima, joka on annettu uskoville. Sama voima, joka nosti Jeesuksen kuolleista, asuu uskovissa ja tekee eläväksi meidän kuolemaisen ruumiimme henkensä kautta, joka meissä asuu. Eli me ei todisteta kiehtovilla viisauden sanoilla, että me yritetään vedota ihmisten järkeen ja saada heidän hyväksyntää, vaan Raamattu puhuu, Paavali sanoi, jolla oli niin paljon tietoa, hän oli Gamalielin jalkojen juuressa. Hän sanoi, että minun puheeni ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista. Eli jokainen meistä on se, joka osoittaa henkeä ja voimaa. Joka ikinen Jeesuksen Kristuksen ruumiissa. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskoo. Kuka uskoo Jeesukseen? No niin, eli ihmeet ja merkit seuraavat sinua. Sinä et seuraa mitään ihmeitä ja merkkiä, vaan ihmeet ja merkit seuraavat sinua. Aamen. Samoin kuin siunaukset seuraavat sinua. Okei. No, tässä siis puhutaan myöskin tästä, kun todistaja, niin todistaja tarkoittaa paitsi marttyyriä myös sellaista, joka demonstroi, eli tuo julki Jumalan voimaa. Mm-hmm. Eli meillä tulee olla tämä Jumalan henki,
koska muutenhan mulla ei kovin märkiä rättiä. Joskus kyllä kokee, että vaan niin voi olla näin, mutta sen tähden, niin kuin Oiva tässä puhuu, että hän käy paljon kokouksissa, niin periaatteessa vanhuskas elää uskosta uskoon. Uskosta uskoon, ja me viritetään itsemme palavaksi rukoilen kielillä, niin kuin Samuel tässä opetti meille sunnuntaina, että yksi tunti ei riitä. 5 tuntia päivässä pitäisi rukoilla kielellä. Koko ajan! Mä en kyllä ihan toteuttanut sitä, mutta siis sehän virittää meitä palavaksi, rakentaa itselle pyhimmän uskonne perustalla. Eli he sai merkin siitä, että se on täyttynyt pyhällä hengellä, niin he sai tämän rukouskielen, jolla he sitten puhuu suoraan Herralle niitä salaisuuksia hengessä, ja myöskin tulee fiksumpia rukouksia, kun sä rukoilet hengessä. Henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Eli näin Jumalan henki toimi. Ja siis Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen, niin mä oon laittanutkin tänne muistiin tämmöistä mielenkiintoinen apostolien teossa 1:3. Joo, tässä kun tämä Lukas on lääkäri, joka on kirjoittanut tämän apostolien teot, niin hän sanoi näin, joille hän myös kärsimisensä jälkeen, eli Jeesus, moninaisten epäämättömien todistusten kautta osoitti elävänsä ilmestyen heille 40 päivän aikana ja puhuen Jumalan valtakunnasta. Eli Jeesus ilmestyi 40 päivän aikana. Nythän me juhlitaan helluntaipäivää, kun se on 50 päivää Jeesuksen ylösnousemuspäivästä, pääsiäisestä. Tämä on niin tarkka tämä Jumalan sana. 40 päivää Jeesus kulki ja ilmestyi ylösnousemuksensa jälkeen. Ja sitten hänet korotettiin taivaaseen, ja täällä sanotaan näin. Galilean miehet, mitä te seisotte ja katsotte taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin teiltä ylös taivaaseen, on tuleva samalla tavoin, kun te näette hänet taivaaseen menevän. Ei pilvissä, hän tulee tuulissa ja pilvissä. Ja Jeesus nousi pilvissä, hänet korotettiin. Ja Jeesuksen nimihän on korotettu korkeammalle kaikkea. Hallitusta, valtaa, voimaa, herrautta, jokaista nimeä, mikä mainitaan, ei ainoastaan tässä maailmassa, vaan myös tulevassa. Kaikki on asetettu Jeesuksen nimen alle, ja hänet on asetettu kaiken pääksi seurakunnalle, joka kaikki kaikessa täyttää. Kuka on osa seurakuntaa? Sinä olet osa seurakuntaa. Eli sinä olet osa Jeesusta, joka on asetettu korkeammalle kaikkia hallitusta, valtaa ja voimaa ja herrautta. Siksi Paavali rukoilee efesolaiskirjassa seurakunnan puolesta näin, että hän rukoilee viisauden ja ilmestyksen henkeä tässä asiassa, että seurakunta näkisi, millaiseen valtavaan voimaan heidät on kutsuttu, miten valtavan rikas perintöosa heillä on kaikkien pyhien kanssa, miten mittaamaton on se voima, joka vaikuttaa jokaisessa uskovassa, sen hänen voimansa väkevyyden vaikutuksen mukaan, joka vaikutti Kristuksessa, kun herätti hänet kuolleista ja asetti hänet korkeammalle, eli Kristus korotettiin taivaaseen, ylemmäksi kaikkea hallitusta, valtaa, voimaa ja herrautta, jokaista nimeä, mikä mainitaan. Eli Jeesuksen nimi on korkeammalla kuin Syöpä, Jeesuksen nimi on korkeammalla kuin Biden tai Putin tai Zelenski tai mikä tahansa. Jeesuksen nimi on korkeampi. Se on korkeammalla kaikkia sairauksia. Jeesuksen nimi on korkeammalla kaikkia hallituksia ja valtoja ja herruuksia. Siksi kun me käydään hengellistä sodankäyntiä, niin me käydään se voitosta käsin, koska meidän elämä on kätketty Kristuksen kanssa Jumalassa. Niin miten paholainen voi meidät löytää? Eli meidän ei tarvitse mennä jonnekin piiloutua jonnekin, vaan me kätkeydytään Kristuksen kanssa Jumalassa. Psalmi 91 puhuu siitä, että joka korkeimman suojassa istuu ja kaikkivaltiaan varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun Jumalani, korkeimman olet sinä ottanut suojaksesi. Hänen uskollisuutensa on sinulle kilpi ja suojus. Et sinä pelkää yön kauhia, et päivällä lentävää ruttoa. Ahaa, jos tulee uusia tämmöisiä koronoita ja muita, jos vapautetaan uusia asioita. No niin, niin sinä olet korkeimman suojassa. Aamen, ja se kannattaa myöskin julistaa itse. Mutta nyt sitten vielä tähän asiaan. Siis 10 päivää he olivat myöskin rukouksessa yksimielisesti. Rukouksessa, ja sen jälkeen tämä helluntaituri laskettiin, eli yhteensä 50 päivää. Siksi helluntaita, Shavuot, puhutaan 50. Eli se on 50 päivää sitten Jeesuksen ylösnousemuksesta, ja sinne koki täydellisen muodon muutoksen. Nyt tässä mä haluan sanoa vielä, kiitos Herralle, ylistys ja kunnia. Hei, mä otan täältä vähän erilaisen jutun, täältä Danielin kirjasta. Nyt otetaan vähän Danielin kirjaa. Kuka? Otan täältä näin. Tää on siis mielenkiintoinen, kun täällä näin, mä otan ihan lyhyesti, Danielin kirjasta, täällä näin. Tämä on Danielin kirja 9:24. Tässä siis Daniel rukoilee
tunnustaa syntinsä oman kansansa puolesta. Jos me halutaan herätystä, niin tietysti se tulee rukousten kautta. Sillä tavalla, että me rukoillaan ja sitten Jumala laskee sen hengen tulen. Ja sitten täällä Matan jakeesta 22 Daniel. Siis tämä tulee kiirusti kiitään tämä Gabriel hänen tykönsä ehtoouhrin aikana. Mikä on ehtoouhrin aika muuten? Ehtoouhrin aika. Kello 15 iltapäivällä. Jeesus kuoli ehtoouhrin aikana. Eikö se ole tarkkaa? Tämä on niin tarkkaa. Jumalan sana toteutuu täydellisesti, täsmällisesti ja tarkasti. Ja Danielkin koki tämän ilmestyksen ehtoouhrin aikana. Ja Jeesuksenkin piti kuolla pääsiäisenä ehtoouhrin aikana. Ja hän opetti minua, että Gabriel puhui minulle ja sanoi, Daniel, nyt olen lähtenyt neuvomaan sinua ymmärryksiin. Nyt sinä olet rukoilla, lähti liikkeelle sana. Eli kun me rukoilemme, niin sana lähti liikkeelle. Ja minä olen tullut sitä ilmoittamaan, sillä sinä olet otollinen. Käsitä siis se sana ja ymmärrä näky. 70 viikkoa on säädetty sinun kansallesi ja pyhälle kaupungillesi. Eli 70 viikkoa. No, tässä kun lasketaan, se on vuosiviikko, eli 70 kertaa 7490. Silloin luopumus päättyy ja synti sinetillä lukitaan, pahat teot sovitetaan ja iankaikkinen vanhurskaus vahvistetaan. Ja näky ja profeetta sinetillä vahvistetaan ja iankaikkinen vanhurskaus tuodaan. No, kuka teki lopun synnistä? Kuka? Osaako joku sanoa, kuka on tehnyt lopun synnistä? Jeesus, ei ole ketään toista. Jeesus on tehnyt lopun synnistä. Daniel saa tiedon siitä, että synnit ja pahat teot sovitetaan. Ja tämä on hyvin tarkka, tämä lasketaan siitä, kun Esra saa temppelin rakentamiseen sanantaidon lähtee toteuttamaan sitä. Mä nimittäin laskin tätä ennen tätä kokousta, niin se menee tosi tarkasti. Ja kaikkein pyhin voidellaan. Milloin kaikkein pyhin voideltiin? Tiedättekö te, milloin kaikkein pyhin voideltiin? Osaatko joku heittää jonkun ajatuksen? Milloin kaikkein pyhin voideltiin? Silloin kun Jeesus kastettiin Jordanilla, niin pyhä henki tuli hänen päällensä ja siitä lähti sitten hänen tämä palvelutehtävänsä. Eikö se ole ihmeellistä? Halleluja! Musta tämä on aivan mahtavaa. Ja sitten tässä puhutaan hyvin tarkasti, kuinka voideltuu ruhtinaaseen asti, niin siitä ajasta, jolloin Jerusalem on jälleen rakennettava, annettiin sana, voideltuu ruhtinaaseen asti, eli Jeesuksen asti, on kuluva 7 vuosiviikkoa ja 62 vuosiviikkoa, niin se jälleen rakennetaan toreinnissa ja vaalihautoinnissa, mutta keskellä ahtaita aikoja. Okei, nyt kun lasketaan tämä, mä en nyt mene enempää tähän, mutta 62 vuosiviikkoa plus 7 vuosiviikkoa, 69 vuosiviikkoa, ja mä laskin, se on 483 vuosiviikkoa. Okei, 483 vuotta. Okei, ja nyt kun se lasketaan siitä hetkestä, kun Esra lähtee rakentamaan temppeliä, niin se tulee täsmällisesti siihen, kun Jeesus kastetaan Jordan virrassa. Eikö se ole ihmeellistä? Tämä menee niin tarkasti, tämä Jumalan sana. Ja sitten tässä puhutaan lopuksi, kuinka voideltu raivataan, eikä häneltä jää ketään. Ja sitten tulee tämä antikristuksen aika, joka on myöskin sitten 3,5 vuotta. Mutta näin nämä on niin täsmällisesti toteutu. Mutta nyt me eletään vielä tätä seurakunnan armon aikaa. Vielä ei ole antikristuksen aika, vaan nyt on evankeliumin aika, pyhän hengen tulen levittämisen aika. Onko käyttänyt aikana? Kiitos Herra, että sä oot tullut kattamaan meidän pyörä hengellä ja tulella. Ja Herra rakas, sä oot antanut meille voiman tulla ihmisten kalastajaksi, niin kuin sä sanoit Pietarille ja Johannekselle, että älkää peljätkö, tästä edes sinä saaliksi ihmisiä. Niin kiitos Herra, että meillä on jokaisella vähän erilaisia verkkoja, virveleitä tai mahdollisesti onkia, ja on erilaisia syöttejä, on erilaisia kohderyhmiä, niin kiitos Herra, että meillä on oikeat syötit oikeille kohteille. Jokaista käytetään vähän eri tavalla, mutta jokainen meistä on ihmisten kalastaja. Kiitos Herra siitä. Kiitos Pyhäkin myös siitä, että sä oot antanut meille Pyhän Hengen tulivoiman vahvistamaan sitä, niin että aina se sana vahvistetaan sitä seuraavien merkkien kautta. Kiitos Herra, että sä oot antanut lupauksen, että teidän pitää paremman kätenne sairasten päälle, ne tulevat terveeksi. Kiitos myös siitä, että ihmiset saavat jo täyttynä Pyhällä Hengellä. Herra siellä kadulla, niin kuin onkin jo tapahtunut, kiitos Jumalan henki. Ja vielä tämä, ilo Herrassa on sinun väkevyytesi. He täyttivät kaikki Pyhällä Hengellä ja ilolla. Herra rakas, kiitos Herra, että paholainen ei pääse niittaamaan meistä sitä iloa, koska sit muuten hän saa niin kuin sidottua meidät. Kiitos Herra siitä, että meitä voidellaan iloöljyllä.
Jeesuksen nimessä. Jeesustakin voideltiin iloilla enemmän kuin osa veljiä. Miksi? Koska hän rakasti oikeutta ja vihasi vääryyttä ja laittomuutta. Niin kiitos Herra siitä, että meissä olla se kiivaus myös totuuden puolesta. Pyhän Hengen kiivaus Jeesuksen nimessä. Että me ei tehdä kompromisseja, niin kuin ei Danielkaan tehnyt kompromisseja. Kiitos Herra siitä. Kiitos Herra rakas. Shovara Torre, Diosin. Rukoilla ihan pienet kielellä sinne. Shovara Torre, Diosin kuorma. Sakara Torre, Diosin kuorma. Sieto kuorma. Sakara Torre, Diosin kuorma. Sakara Torre. Kiitos, tervetuloa Pyhä Henki, lisää tilaa Herra meissä ja meidän kautta. Kiitos Herra, Shovara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Shovara Torre, Diosi Kuorma, Sakara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Shovara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Shovara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Kiitos Herra, Shovara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Shovara Torre, Diosi Kuorma, Sakara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Aamen. Nyt mun pitää opettaa, koska mä tuon kuntaan. Shovara Torre, Diosi Kuorma, Sakara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Halleluja, Shovara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Kiitos Herra, Shovara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Shovara Torre, Diosi Kuereme, Siias Kuorma, Sakara Torre, Diosi Kuereme, Siias. Kiitos Herra, Shovara Torre, Diosi Kuereme, Siias Jesua. Halleluja, Veshel Jesua. Mulle tuli vielä rauha sulle tässä. Voimistu sinne Jumalalle otollinen rakas mieli. Voimistu Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Aamen. Gloria Koitetaan pitää 15 minuuttia.